Moi Severi, kiva, että pääsit tähän jutustelemaan meidän videolle. Totta kai ilo on tulla tänne jutustelemaan. Yes. Hei, kerro vähän itsestäsi. Oot kumparen laskija ja hyvinkin menestynyt, mutta kerro vähän itsestäsi taustaa. No Severi Vierelä, 23-vuotias tällä hetkellä ja tuolta Kemijärven perukolta pohjoisesta on alun perin lähtöisin ja siitä sitten muutettiin Rovaniemelle 15-vuotiaana ja 16-17-vuotiaana muutin sitten tänne Jyväskylään, kun tänne keskitettiin tämmöinen kumparinlaskun maajoukkuetoiminta, niin siitä asti olen asunut täällä ja olen kyllä tykännyt asua täällä. Yes. Tuossa pari vuotta sitten sulle tuli iso loukkaantuminen. Kerrotko vähän siitä tarkemmin, mitä tapahtui ja missä ja mitä sitten? No siinä oli duaalikumpparikisa oli menossa ja siinä sitten lähdin laskemaan vähän liian kovaa alahyppyriä kohti ja turvalleen siihen alahyppyriin sitten kompastui ja sääriluu meni poikki siinä vaiheessa. Semmoinen kierremurtuma tuli siinä. Amerikassa Deer Valleyssä tapahtui se. No mitä siinä alkuvaiheessa sitten? Jalka ei varmaan kantanut. Ei, muistan, että yritin nostaa jalkaa ja se ei sitten liikkunut mihinkään. Ja sitten melko nopeasti siitä ensiapuporukka hyppäsi kelkan kyytiin ja vieti minut sitten ensiaputelttaan. Ja siellä sitten monot pois ja housut revittiin pois. Ja siinä sitten näin sen tilanteen, niin tiesin heti, että nyt on vähän vakavampi homma. Joo. Lähittekö te sitten siellä sairaalaan vai miten siellä sitten asiat eteni? Joo, siellä tuli ambulanssi haki. Lähdettiin sitten käymään siinä jossain sairaalassa, mikä siinä lähellä oli ja otettiin magneettikuvat, röntgenkuvat otettiin siellä ja sitten oli päätäntävalta, että jäänkö sinne tekemään leikkauksen vai lähdenkö Suomeen. Mulla oli ehdottomasti, että mä haluan Suomeen leikkauksen, että mä haluan olla ulkomailla tuommoisen asian kanssa. Joo. Oliko sulla siinä jotakin terveydenhuoltoalan tukea sitten Suomesta saatavilla vai teetkö ihan itse sen päätöksen sitten siellä? Siinä oli meidän valmentaja ja meidän fysioterapeutti oli siinä kanssa mukana päättämässä, että mitä tehdään ja mikä on fiksuinta, niin päädyttiin sitten, että kipsi jalkaan ja lennetään Suomeen. Joo. No sitten tulitte Suomeen. Minnekä seuraava osoite oli sitten? Käytiin eka Helsingin Mehiläisessä näyttämässä sitä jalkaa. Siellä sai vähän paremmat kepit alle, ei tarvinnut kainalolla kepeillä kävellä enää. Ja sitten jossain vaiheessa tuli, että Jyväskylässä pystytään leikkaamaan. Vaihtoehtona oli, että olisi mennyt Rovaniemelle kanssa leikkaukseen. Mutta sitten kun oli sen verran pitkä matka sinne Rovaniemelle sen kipsin kanssa, niin oltiin, että jäähän Jyväskylän leikkaukset, se on tuossa lähellä. Ja ensimmäisen yön nukuin kotona ja seuraavana aamuna sitten Novaan ja siellä sitten aika lailla suoraan leikkauspöydälle. Mitenkä leikkaus meni, muistatko? Oliko lääkäreiden kanssa puhetta, että miten se sujuu? Ilmeisesti onnistunut, ei ollut mitään ihmeempää, että nilkka pysyi hyvässä asennossa ja sääriluu oli jotenkin hyvässä asennossa ja kaikki niin oli normaalia niin sanotusti. Joo. Oliko siinä joku kipsihoito sitten vai miten sitä tuettiin sen leikkauksen jälkeen sitä jalkaa? Ei tarvinnut mitään kipsiä, että se ydinnaula tukee sen verran siellä, ettei tarvinnut laittaa mitään kipsiä. Toki kepeillä nyt joutui kävelemään 2-3 viikkoa, että oli sen verran turvonnut ja kipiä jalka, ettei pystynyt paljon painoa varaamaan, mutta pikkuhiljaa. No missä vaiheessa sitten sä aloitit harjoittelemaan ja minkälaista se harjoittelu oli siinä ensimmäisten viikkojen aikana? Kyllä mä sanoisin, että pari päivää siinä ainakin meni ihan vaan pötköttäessä ja ihmetellessä, että mitähän tässä nyt tehdään. Ja kyllä sitten aika nopeasti siitä heti kun pääsi sairaalasta pois ja uskalsi vähän lähteä liikkeelle, niin aika lailla heti alettiin sitä jumppaamaan pienillä liikkeillä alkuun ja sitten pikkuhiljaa alettiin isontamaan liikettä.
Oliko jotakin muuta harjoittelua siinä ohessa sitten, niin kuin sen kuntoutumisen ohessa? Yläroppaa sai painaa niin paljon kuin halusin. Kyllä silloin tuli käytyä salilla, kun ei muuta tekemistä ollut sillä. Oliko siinä sitten jonkinnäköisiä rajoitteita siihen, että milloin sä saat alkaa iskuttamaan tai oliko jotakin selkeitä ohjeita vai menikö se vaan sitten pikkuhiljaa? Mun mielestä ei löyty mitään semmoista niin kuin aikarajaa, että milloin saa alkaa iskuttamaan, vaan se oli enemmänkin se, että piti käydä parin viikon välein niin kuin lääkärillä näyttämässä jalkaa ja katsottiin, miten se on niin kuin luu lähtenyt luutumaan sen ydinnaula ympärille. Että sitten kun se oli aika lailla normaalisti luutunut, että se ei nyt uudestaan katki mene, niin sitten sai alkaa tehdä niin kuin kaikkea, mitä kipu sallii periaatteessa. No mitä se kipu alkutilanteessa salli? Ei juuri mitään oikeastaan, että pikkusen nilkkaa yritettiin, se oli niin kuin iso, että nilkkaa yritettiin saada liikkeelle, kun se oli jämähtänyt semmoisen yhteen asentoon sinne. Että sitä saadaan liikkeelle ja pikkuhiljaa polvea liikkeelle kanssa. Kävitkö altaalla tai pystyitkö pyöräilemään tai oliko siinä ensimmäisten viikkojen tai kuukaudenkin aikana jotakin sen tyyppistä harjoittelua? Ei, aika lailla mentiin keppien kanssa, tulin tuonne training roomiin ja istahin alas ja jumpattiin siinä. Että semmoista se aika lailla oli, että jalka suoraksi, jalka koukkuun, nilkka suoraksi, nilkka koukkuun. Semmoista se oli aika lailla se 2-3 ekaa viikkoa. Joo. No mitä sitten kun pääsit liikkeelle? Tai se alkoi kestämään? Sitten alettiin ihan kävelyhommia ensin siinä Altergeessä kevyesti. Ja pikkuhiljaa siirryttiin sitten niin kuin vesijumppiin. Siellä tehtiin kaiken näköisiä. Siellä oli helppo tehdä. Ja pikkuhiljaa alettiin sitten siirtyä vähän raskaampaan kävelyyn siinä Altergeelle ja pikkuhiljaa normaali kävelyyn sitten pehmeällä alustalla. Semmoista se aika lailla oli. Joo. Oliko sitten niin kuin, mihin asti kesti ne lääkärikontrollit siellä sairaalalla? Muistatko sitä? Mitähän mä sanoisin? Pari kuukautta, 3 kuukautta ehkä oli semmoisia, että käytiin tsekkaamassa, että mitä siellä on tapahtunut. Ja sitten kun luu oli niin kuin kunnossa, niin sitten loppui ne kontrollit siihen? Joo. Joo. Ei tarvinnut enää käydä. Joo. No muistatko missä vaiheessa otit sitten ensimmäiset juoksuaskeleet? Nyt en kyllä tarkkaa päivää en muista, mutta meni siihen aikaan, että uskalsin niinku, toki siinä Altergeessä eka alettiin juoksemaan. Ja sitten siitä pikkuhiljaa siirryttiin sitten ihan tonne radalle juoksemaan, mutta kyllä sinne meni aikaa, että sinne pääsi. Kyllä. Siinä kuitenkin muutkin kudokset ottaa sitten sitä osumaa kuin se pelkkä luu ja tavallaan se surkastuminen siellä Kyllä. lihaksissa ja jänteissä, niin se on varmaan aika hurjaa ollut siinä vaiheessa. Ehkä ensin yritettiin vähän saada lihasta takaisin, käytiin salilla pumppaamassa. Sitten vasta alettiin miettiä sitä juoksuhommaa, että on jotain lihasta, mikä kantaa siinä ympärillä. Joo. Hyvä. No miten sä ajattelet sitä prosessia sieltä toisen hyppyrin alta siihen sitten, kun pääsit jo niinku treenaamaan vähän enemmän, että miten sulla eteni se hoito ja hoitopolku, että oliko siinä jotakin, mitä olisi toivonut enemmän vai oliko semmoinen niinku luottavainen olo, että tästä hyvää tulee? Luotin ihan täysin lääkäreihin ja fyssareihin, että mitä ne sanoo, mitä tehdään. Eihän mä ollut ikinä ennen kokenut mitään vastaavaa, niin ei mulla ollut mitään kokemusta ollut, niin vähän semmonen laput silmillä mentiin ja tehdään mitä käsketään. Ei se nopeasti sai, yllättävän nopeasti niin kuin kuulostaa pahalta sääriluu poikki, niin pääsi yllättävän nopeasti takaisin niin kuin tekemään kaikkea. Joo. No milloin sä palasit sit suksille? Kävin laskemassa, olisiko ollut elokuun jossain vaiheessa vai heinäkuun jossain. Kesällä käytiin Norjassa. Kävin ihan vaan laskettelemassa siellä. Ei ollut ihan
hirveän kivaa siinä vaiheessa vielä, että hyvä, että saa monon jalkaan ja sitten kaikki semmoinen pieni tärinä tai semmoinen, mitä kun laskee, niin semmoinen kävi ihan pirun kipeää. Että ei ollut kyllä vielä mitään asiaa kumpareisiin. Joo. Kauanko se kesti se vaihe? Tai missä vaiheessa sitten pystyit laskemaan kumpareita? No se oli, käytiin silloin, me ei käyty yksi reissu siellä Norjassa silloin kesällä. Niin seuraavan kerran olin syksyllä sitten lokakuun loppupuolella. Että silloin pystyi jo laskemaan kumpareita. Joo. Mitä tapahtui harjoittelussa sitten siinä niiden reissujen välissä, kun ei oltu suksilla? Ehkä enemmän oli semmoista iskutuspainotteista, että se jalka oppisi kestää semmoista pientä tärinää ja iskua ja kaikkea semmoista, kun kumpareissa nyt tulee jonkinnäköistä iskua kuitenkin, niin ehkä siihen keskityttiin enemmän ja samalla siinä ohessa sitten voimaa takaisin jalkaan, että saisi niinku tasapainoisemman jalan. Joo. No entäs se ensimmäinen kisa? Missä vaiheessa se tuli sitten? Se oli Rukalla joulukuun alussa. Eli oliko se semmoinen, että se olisi joka tapauksessa ollut siitä kausi alkoi? Joo. Eli sulla meni sitten kesää kuntouttaessa ja harjoitellessa, mutta pääsit kisakauden avaamaan sitten. Joo. Normaalisti. Kyllä. No tuntuiko sitten, että nyt ollaan back? Se oli melko hyvä kisa vielä. Silleen oli pari kuukautta aikaisemmin vielä epävarma, että lähteekö kisaamaan vai eikö lähde kisaamaan. Mutta sitten kun sai jonkin verran luottamusta niillä alkukauden leireillä, että kyllä tästä nyt hypätä pystyy ja laskea pystyy, että mennään nyt kisaamaan ja katsotaan miten se toimii. Ja sitten finaalipaikan sieltä sain kuitenkin ja olisin joku 12 ollut siinä kisassa, niin kyllä siinä tuli, että voi nyt jalan melkein unohtaa jo ja jatkaa matkaa. No unohditko jalan? Suurimmaksi osaksi kyllä. Pikkusen se vähän oli epätasapainosta alkuun laskeminen, totta kai kun ei uskaltanut vielä varata kaikkia painoa, mutta pikkuhiljaa siitä sitten uskalsi alkaa varaamaan ja oikeastaan koko sen kauan oli semmoinen pieni trauma siitä kaatumisesta, ettei ehkä uskaltanut ihan niin kovaa laskea tai niin isosti hypätä tai semmoista. Pientä trauma oli ehkä koko kauan. Joo. Oliko jotakin keinoja, miten sä sitten käsittelit sitä vai tuliko se vaan sitten siinä kokemusten kautta se luottaminen sitten? No ehkä enemmän justi, mitä enemmän lasket, niin sitä enemmän sä uskallat luottaa siihen. Ja laskemalla mä sen sai sitten loppukaudesta pystyä vetämään ihan normaalisti. Joo. Jatkuko siinä jotakin siihen kuntoutukseen liittyviä asioita harjoittelussa tai siinä kauden aikana sitten? Vai oliko jo kaikki voimatasot saatu palautettua? Joo, ei ollut semmoista isompaa, että nyt pelkästään vasemmalla jalalla Että ei ollut semmoista isompaa. Että ehkä just jotain pohjejumppaa tai meni helpommin jumiin tuo jalka, kun se ei ollut tottunut semmoiseen, niin sitä ehkä enemmän tuli palauteltua ja verryteltyä ja sun muuta. Joo. No, urheilijan terveydenhuollossa me ei haluta, että se kuntoutusprosessi tai kuntoutuminen loppuu siihen lajiin paluuseen ja siihen ensimmäiseen kisaan tai peliin, vaan ennemminkin sitten, milloin urheilija pääsee sinne huipputasolleen, omalle huipputasolle. Miten sä koet, että ootko päässyt takaisin omalle huipputasolle tai sitten toisaalta, että kauanko se on kestänyt se prosessi? Sanoisin, että nyt on omalla huipputasolla. On ollut viime kauden lopusta lähtien oikeastaan tai viime kesästä lähtien ollut semmoisella hyvällä huipputasolla. Kyllä mä sanoisin, että se koko prosessiin meni se aika lailla vuosi, että pääsi yli sitä jalasta, yli sitä kaatumisen pelosta tai siitä. Kyllä mä sanoisin, että se vuosi meni aika lailla kaikki hommat, että pääsi ihan normaalisti jatkamaan hommia. Ja tällä kaudella
tuli superonnistumisiakin sitten kisoissa. Kyllä, tämä kausi oli paras tähän mennessä. Ensi kaudella sitten olympialaiset siitä ajatuksissa, mitä sinne? Innolla lähden. Taas pääsee isoihin kisoihin ihmettelemään. Se on aina kiva. Toivotaan, että tänä vuonna sillä olisi yleisöäkin, kun Kiinassa ei ollut paljon yleisöä. No hei, sitten vielä kysymys tavallaan siitä vammasta, kuntoutumisesta, siitä ajasta. Niin tuntuuko susta siltä, että sä pystyt sinä aikana kehittymään urheilijana, vaikka sä et pystynyt laskemaan tai kisaamaan? Joo, sanoisin. En ehkä voimatasollisesti tai mitenkään fyysisesti ei kyllä tullut semmoista isompaa kehitystä, mutta ehkä henkisesti tuli, kun joutui tekemään samoja juttuja päivästä toiseen, että sai sen jalan kuntoon. Niin ehkä siinä tuli semmoinen, miten se sanoisi, urheilijafiilis, että jaksaa vaan tehdä samoja hommia, puurtaa samaa puuroa siitä. Ehkä siinä tuli enemmän semmoinen urheilijan mentaliteetti tai semmoinen, mikä se on. Jaksaa tehdä samoja asioita päivästä toiseen ja luottaa siihen, että sillä on joku merkitys. Niin. Joo. Oliko siinä semmoisia turhautumisen hetkiä tai huonoja ajanjaksoja, että mä en nyt jaksa tätä? Oli niitäkin. Joku tietty treeni oli viikossa aina semmoinen, että ei taas. Joutuu jumppaa tosi paljon tai jotain pitkiä sarjoja tai jotain, niin ei niitä ikinä jaksanut tehdä, mutta sitten kun ne aina teki, niin kyllä se sitten kuntoon tuli. Hei, kiva oli kuulla sun tarinaa ja miten hienosti mamma on kuntoutunut ja miten hienosti olet kehittynyt urheilijana ja tsemppiä ensi kauteen ja katsotaan sitten, että tuleeko sieltä mitalia kotiin. Kiitos, toivotaan parasta. Lähdetään tekemään parasta suoritusta. Hyvä, kiitos. Kiitos.